ja asunnot. Talotyypit. Kerrostalo. Minä asun kerrostalossa. Missä kerroksessa sinä asut? Rivitalo. Minä asun rivitalossa. Luhtitalo. Minä asun luhtitalossa. Omakotitalo. Minä asun omakotitalossa. Asunnon huoneet. Eteinen. Eteisessä on kaappi ja matto. Minä riisun kengät eteisessä. Olohuone. Olohuoneessa on sohva ja matto. Olkkarissa mä katon telkkaria. Makuuhuone. Makuuhuoneessa on sänky ja herätyskello. Mä nukun makkarissa. Lastenhuone. Lastenhuoneessa on kerrossänky ja paljon leluja. Keittiö. Keittiössä on jääkaappi ja hella. Keittiössä laitan ruokaa. Keittokomero. Keittokomero on pieni. Keittokomerossa ei ole ruokapöytää. Kylpyhuone. Kylpyhuoneessa on suihku, lavuaari ja vessanpönttö. Kylppärissä mä pesen hampaat. Vaatehuone. Vaatehuoneessa on paljon vaatteita. Parveke. Parvekkeella ei saa tupakoida. Partsilla on kiva istuskella kesällä. Talon yhteiset tilat ovat porraskäytävä tai rappukäytävä. Pesutupa. Häkkivarasto. Ulkoiluvälinen varasto, kellaritilat ja piha-alue.